Niilo tässä, terve. Tervetuloa seuraamaan FTP Academy-sarjan osaa 7. Melkein on pysynyt. Joo, on tää 7. Edellisessä jaksossa laitettiin hopping bonsai potti pyörimään ja kuinka ollakaan meillä on arkku täynnä. Puusta tulevia juttuja. Eli, ja sanotaan, että oikeaa aikaa kulunut noin vuorokausi näiden jaksojen välillä. En tiedä, kuinka paljon tänne sitten oikeasti tulisi, mutta tämän verran tänne on tullut. Tuossa jaksojen välissä, niin pikkusen täällä on beissiä tunkanut, on laittanut tonne aitausta silleen, että ihan niin paljon ei pitäisi mörökölle ja tulla. Tullut muutama katto valaisematta vielä, ja sitten niin meidän sulaton smelterin tökkäsin tohon, ja itse asiassa mun piti käydä kurkistaan täältä, että seuraava juttua varten, niin katsotaan, otetaan tuosta. Onko meillä täällä hopeeta? Ei. Löytyykö täältä hopeeta jostakin? Katsotaan. Onnistuuko tää? Itse asiassa otetaan tuolta enemmän kultaa. Mä en muista, että saako tätä jauhettua kultaa suorittaa tökättyä tonne. Itse toteutetaanpas tätä kuparia ja oliko mulla alumiini? eli Tarkoitus on. Mikäköhän se tarkoitus oli? Mulla oli jotain mielessä. Tätä jaksoa on valmisteltu, uskokaa pois. Joo. Nehän lähti ja vauhilla suli tonne. Elikkä alumiinia, pari inkottia. Ja niin, tähän myöskin laitoin tommosen casting basin, elikkä mikä käytännössä tekee blokkeja asioista, mutta katsotaan, muistanko mä oikein, että kupari ja alumiini, niin tuliko tästä. Tuli ihan tästä, mutta mitäs tästä tuli? Aluminum prassia. Ja tämä on asia, mikä No niin, mennyt tasa. Läsäytetäänpäs tämä tähän näin ja elätelläänpä toiveita, että tuolta kun liruttelemme, niin me saadaan seuraava muotti. Noin. Hyvä. Eli muotiksi saatiin, niin nyt me saadaan inkotteja lätkittyä sinne, eli no ei kyllä nyt mennyt ollenkaan niin tasa. Mitäköhän tässä tapahtuu, jos mä laitan näitä molempia sitten tonne yhdet lisää? Mitä sitten tapahtuu? Tää ei ollut se juttu, mitä mä alun perin aion tehdä. Nyt ollaan täysin sivuraiteella, vaan mä olin laittamassa tänne 2 kultaa ja 1 hopea. Ja katsotaan, voikohan nämä mennä sekaisin. Sovitat, että nämä ei voi mennä sekaisin. Kultaa ja hopeita. Eli kun olemme vieneet tämän pulverizerin tähän huoneeseen, niin minä haluaisin, että tehdään asioita vähän eteenpäin, ja sitä varten me tarvitaan täältä metallia, jota oikein muuten ei saada vielä valmistettua, ja metalli on nimeltään Electrum. Kyllä nämä nyt on niin kaikki samannäköisiä, mutta otetaanpa siltä nyt noin 2 blokkia Electrumia. Siitä 1 ja sitten tosta toinen, ja katsotaan mitä tänne jää jäljelle. Aluminium prassia, kopperia, nyt on 2 ingottia ja kultaa 1. Lirhoitetaanpa sieltä kullatkin, ei jätetä niitä pyöriä. Noin. Mitäs täältä seuraavaksi tulee? 2 kuparia olisi tosta noin. Ja jätetään muotteja varten, niin tonne. Näin. Noniin. Ja elikkä nyt täällä pitäisi olla 3 ingotillista muottimateriaalia, niin tämähän toimii oikein hyvin. Sitten se, mitä seuraavaksi ollaan tekemässä, näytellään noin tonne, niin mitäköhän mä olin muuten tekemässä? Ahaa, onneksi tossa oli toi selli. Hyvä. Elikkä meidän pitäisi rakennella toi energyselli ja siihen redstone conductance coil oli se, mihin tarvitaan tosta. Eli no helikatti. Anteeksi kielenkäyttäni. YouTube, älä sakota mua. Ei. Olisiko tää työpöydällä helpompaa? Voi. Noi, saatiin sieltä se 1, mikä tarvitaan. Mut sitten. Kuinka ollakaan. Tosi hyvin valmisteltu jakso, niin onko mulla nyt sitä lyijyä tällä yhtään valmiina? Eihän mulla sitä ollut. Voi. Heitetäänpäs tonne lyijyt. Kato, täällähän on muuten
rautaa aika paljon saatu. Paljonko me sitä tarvii? Sitä menee nyt niin paljon kuin. 6 menee tohon noin ja sitten me tarvitaan. Oi voi, olihan mulla lasi. Nyt on nimittäin semmonen juttu, että lasia ei ole hetkeen tullut. No eihän tää mitään riitä. No oliko mulla hiekka? Ei oo hiekkaa. Palaatkaa me hetken kuluttua. Olisikohan meillä nyt suurin piirtein kaikki mitä tarvitaan? Eli se oli 1 lyijyratas. Sitten saahan tosta toi energysellin frame. Loistavaa. Ja sitten redstone blokki. 1 kappale noin. Ja sen jälkeen meillä onkin kaikki mitä tarvita. Eli energysellli. Ja 2 mega RF. Quest complete. Saved for rainy day. Täällähän questit etenee. Tämähän on oikein hyvä juttu. Katsotaas missä kohdalla. Täällähän 3 paikassa. Katsotaas eka näyttää. Teknologia. Beginner. Eli tuolla energysellli collect rewards. Me saadaan reinforced conversion kitti. Eli tää sitten parantaa seuraaville tasolle. Toi on ihan hyvä. Ja tosiaan nämä energysellit, niin nämä on, kun meillä siellä on se dynaamo, mikä tuottaa energiaa, niin energisellit on sitten ihan toimii niin kuin patterit, että näihin pystytään pumppaamaan sitä energiaa, ja tämä on iloinen asia, että me saadaan energiaa talteen. No tehdäänpä seuraavaksi. Hei, mulla ei muuten varmaan olekaan noita putkia, niin läräytetään, tai siis putkia, kun lasia riittävästi, sieltä 12. Tehdäänpäs nyt saman tien noita sitten niin virtajohtoa, eli se oli duct, ja se oli toi leadstone flux ducti, eli flux on se, mitä siellä kulkee, ja tehdäänpäs niitä nyt 12, niin me saadaan meidän energiantuotanto tehty. Katsotaan, oliko tässä questissa jotain rewardina. Noin. olisi riittänyt, mä olisin tehnyt vaan vähäsen. Saadaan lisää samaa. Ja tää on 1000 RF tikissä. Siirtää nää. Ja tuolla sitten hardened flux ductit olisi seuraavia, mutta ihan vielä ei tehdä niitä. Ja käytännössä nyt sitten, mites me tää tehtäis? Tehdäänpäs vaikka tällä tavalla, että tuo tosta. Shift right klikki jakarilla, niin pullauttaa noin oikein kivasti tuolta mäkeen. Laitetaanpas tää vempula nyt sitten vaikka tähän. Onko se hyvä siinä? Se on erittäin hyvä siinä. Sitten dynamo laitetaan tuohon päälle. Shiftin kanssa klikataan. Ja nyt ilman shiftia, kun tätä right-klikkailee, niin se kääntää noinpä. Laitetaan, eli dynaamo puskee nyt tohon suuntaan ja tehdään näin, että laitetaanpas tästä kaapelia, niin kuin näkyy, niin se tosiaan yhdisty. Niin tänne tulisi, jos me laittaisimme sinne vaikka vähän tuosta, niin tänne tulee energiaa näin. Eli tuo tuottaa sitä. Mutta tämähän ei ole se pointti, vaan pointtihan itse asiassa, pitäisikö meidänkin kääntääkin se sittenkin, niin että käännetään toi niin, että tohon suuntaan, jos nyt laitettaisiin tämä meidän energyselli tähän, plop, niin tässä myöskin on noin suunnat. Siniset on, että ottaa vastaan, ja sitten oranssiot sylkee ulos, ja nyt kun tämä on naamapuoli, niin konfataan täältä. What? Mitenpäin tätä nyt pyöritellä? Eihän tämä pyöri yhtä. Katsotaas nyt. Laitetaan kaikki keltaiseksi. Jos mä ton puolen laitan siniseksi. Ei. Mitenpäin tää tähän meni? Jos mä ton puolen. Elikkä, no yläsuuntaan yläsuunta. Ja naamasuuntaan sininen. Ei tästä tule yhtään. Tämähän, mitenpäin tää pyörät? Eli tää on nyt niinku ihan nurinpäin. Onko? No niin, nyt varmaan naama on tänne päin. Eikä ole.
On se vaikeet. Otetaanpa uusi yritys. Tuohon noin. Tämä on naamapuoli. Ja tuo on sivu. Hyvä. Eli nyt sitten laitetaan, että toisiin niiseksi toisaalla disabloituna. Nyt se ottaa dynaamosta vasta ja sylkee tästä pihalle. Ja nyt kun me laitetaan toi tohon, joo, tehdään vielä niin, että tämä ei saa tonne työntää, vaan se aina laittaa tonne pankkiin. Niin noin. Eli nyt me käytetään energisellistä energiaa. Nyt me voidaan toi laittaa tunkee enemmän, koska tämä dynaamo käytännössä, niin tämä kuluttaa pikkuhiljaa kaikki hiilet, vaikka mikään näistä laitteista ei käyttäisikään energiaa. Niin sen takia toi energiselli on ihan hyvä lisää tähän. Seuraavaksi menemme nukkumaan. Ja kun olemme nukkuneet, niin sitten tehdään seuraava kone tohon. Ja se on tietysti... Se on redstone furnace ja heti kun sanoin ton ään kaksi tiiltä. Siihen varm... Ei... Joo. Missä mun clay on? Onks mä tuhlannut kaiken mun? No olen. No katsotaanpa nyt mitä siihen tarvitaan sitten. Elikkä... Katsotaanpa itse tuolta questbookista. Microwave. Make redstone furnace. Tämä ollaan tekemässä, joo, eli kuusi tiiltä puuttuu, machine frameista, tinaagiaarit ja noin muut. Hetkinen, clay. Ja sitten kun mä tuplaklikkaan tätä, niin tää menee keltaiseksi ja... Mä näkisin, jos mulla olisi tässä arkussa, mutta ei mulla siinä ole, eikä tuolla tietenkään. Niin hei, minäpä seuraavaksi lähden hakemaan savea. Tinaat siitä kantoja. Toivotaanpas, että meillä nyt on kaikki, mitä tarvitaan. Elättelen toiveita. Elikkä... No eihän meillä mitään ollut. Voi Mitenköhän tämän muotoilisiin 8 asti laskeminen on yllättävän vaikeeta. No ei se mitään. Nyt kun sieltä sen yhden, niin mennäpä se tekemään se toinenkin tiili. Tai siis toi. No joo. Toinen on brick ja toinen on bricks. Tina ratas. Noin sitten... Tehän machine frame, näin, ja pari kupaariratasta, noin, sitten me tarvitaan yksi kulta, oi kun kivasti löytyykin yksi kulta, eli kulta siihen ja redstoneit, niin saadaan toi redstone reception coil. Jäänkö meillä nyt kaikki? No nythän meillä on kaikki. Tadää! Redstone furnace mallia basic. Mitä saa rewardiksi? Haha, pihviä. Pihviä ei ole ollenkaan huono, koska ruokaa tarvitaan aina. Näin, ja tehdäänpäs niin, että tämä vempula laitetaan tähän viereen näin. Ja konfataanpas niin, että päältä tavarat sisälle ja syljetään ne taas tosta sivusta pellolle. Noin. Kiitos sähköjohto, niin tämäkin saa virtaa ja kaukkaa viisaasti joku teki hopperin tuon päälle. Ja nyt sitten kun me otetaan vaikka pihvit takas, lyönpäs pihvit tonne noin, blup, sinne lähti ja pihvi paistuu ja menee tänne arkkuun automaattisesti. Eli mallia melko simppeli toi raaka-aineiden teko, niin näin me se ollaan saatu ja nyt sinne. No, mitään muuta mun tarvii tehdä. Ei mitään muuta. Loistavaa. Elikkä hyvä. Saatiin vihdoinkin tää perusjuttu tehtyä, että sähköllä toimiva pulveraiseri ja uuni. Sitten seuraavaksi. Täällä oli jotain questia tekemättä, botaania. Mä en halua klikata tätä ihan vielä, tai voihan mä klikata, mutta en klikkaa tätä vielä, koska mä sain tämän kirjan löytämällä, ja minä en halua tehdä sitä löytämällä.
Niin tästä syystä ei. Sitten tuossa jaksojen välissä niin sain creeperin losahtaan täällä mun beississä silleen niin, että kun mä olin kleimannut chunkin, niin se räjähdys ei rikkonut mitään. Olin liian hidas. Näin. Niin tästä hyvästä mä saan morppeja. Throw to release captured mob. 16 creeper morppia. Minä niitä rupea mihinkään heittelemään. Todellakaan. Heitän arkkuun. Ei mitään käsitystä, mitä morbit on ja mitä niillä voisi tehdä, mutta semmosia siellä nyt mulla on. Tyhjennelläänpäs tätä. Ja me tarvitaan kirja. Ja kirjaa varten me tarvitaan... Katsotaan itse asiassa, minkälaisia reseptejä tässä on kirjoja. 3 paperia ja 1 nahka. Tai sitten blank patterneja ja 3 paperia. Worldgenistä löytyy... Ai niin, tuolla varmasti olisi kyllä kylässäkin kirjoja. Sahalla saa. Ja sitten mikä? Enstabulator-apparatus. Just näistä morbeista tekee juttuja. Onpa vekkuli. No mistäs me saadaan paperia? No paperiahan saadaan riisistä. Tahi sitten sahanpuruista. Ja tai sitten sugar cane, siis sokeriruosta. Tämä taikinan vaihtoehto kiinnostaisi mua. Riisivaihtoehto kiinnostaisi mua eniten. Ja riisiä saadaan riisijyvistä. Lettuse. No sehän ei ole riisi. Pepper. No. Ei buukki kuin rice. No ei ole riisisiemeniä. No kyllä tämä sitten menee tohon muihin vaihtoehtoihin. Mutta hei, täällä mulla oli jotain, mitä mä halusin istuttaa. Aivan, flaxseedia. Ja nämä oli sellaisia, mitä mietin jossakin kohdalla. Eli sitä linkoa tehdessä, että nämä on tarpeellisia, koska näistä saa niin stringiä. Eli me... Kun istutetaan noin, niin jossain kohdalla niistä saadaan. Katsotaan sitten yhdessä. Mutta hei, mun paperi. Paperi. Jätetään toi nyt silleen, että paper. Kyllähän me nyt ehkä sen verran huijataan, että lähdetään katsoa, että oliko täällä missään rakennuksessa kirjoja. Ei täällä kyllä itse tässä kylässä tainnut olla. Sokeriruoka ei kyllä missään tullut. Katsotaan vielä toi alakylä. Sovitaan, että on oikein mielenkiintoista etsimiskontenttia, joka kiinnostaa kaikkia tosi paljon. Videon kommentteihin voi jättää, että kiinnostiko vai eikö kiinnostunut. Tuollahan on muna ja kana. Ja kyläläisiä. Miten täällä kylä... Hei, ihan oikeesti. 4. Mitkäs bileet täällä on menossa? Kasper, Jesper, Joonatan ja Nitvit. Hölömö. Kylän Jurpo. Ja mä jään jumiin samaan paikkaan. Ja yökin tuli. Oikeesti. Siis riisiä olisi saatavissa, jos olisi pulla. Mut kun ei oo, niin ei oo. Minäpäs... Palaan sitten, kun olen löytänyt sokeriruokaa taikka riisiä, että saadaan paperia. Katsotaanpas yhdessä tällainen asia. Tässä on tavallista ruohoa. Siitä ei tullut mitään, mutta sitten on tämmöisiä XL Food Modi juttuja. Ja sitä kun klikkaa, niin sieltä tuli tomaatin siemeniä. Eli tuolla näkyy seuraava. Mikäs siitä tuli? Valkosipuli. Ei kun sipuli. Eli... Täällähän, hei, noin mä kerään noin ruskeat kukat, näitä tullaan tarviimaan botaania, koska me ollaan itse asiassa botaania kohti menossa. Tässä kerron tämän sala, ei olisi pitänyt rikkoa. No, rikoin se nyt kuitenkin. Eli se oli tuplakokoinen. Niin botaania varten on etsimässä sitä paperia. Tuliko riisinsiemeni? Joo, riisinsiemeniä tuli. Loistavaa. Lähdetäänpä riisinsiemeniä laittaa penkkiin. Ja nyt sitten tietysti
Mulla olisi niitä kastematoja, niin eikö siinä riisien pitäisi kasvaa vähän vauhikkaammin? Niin. Kuka on laittanut aitaa niin, että tonne ei pääse? Katsotaas. Hop! Oho. Aika hyvä pomppu. Noi. Eli. Mulla oli kastematosi. Niitä tuotiin tuolta edellisestä paikasta ja tuossahan ne on. Hyvä. Kastematoset jouduttivat kasvuprosessia. Ja eikä ne tarvinnut välttämättä vettäkään. Mutta mihin me nyt nää laitettais kasvaa? Laitetaanpas tonne. Tässähän on hyvän näköistä 3x3 aluetta. Elikkä, tai siis onhan tässä nyt vähän enemmänkin, mutta jos me vaikka tohon liipastas kastematon. Plop. Pitäisi alkaa peltoa tulemaan. Niin kuin alkoikin. Hyvä. Siihen trätetään riisit kasvamaan, jotta saamme paperia. Taas nuo mäkeen tosta noin, niin kastematonen saa. No ja sit me tehdään, tohon laitetaan kyllä seuraava. Kiitos rakentavasta kritiikistä, että urpoit osaa etes kastematoja laittaa oikeaan paikkaan. Sitä tuolla ihan aiheellista kommenttia tuli aikaisemmin ja nyt toivottavasti osaa siinä. Osaisinko? Osaisin. Näin. Hyvä. Siinä on meidän kastematopelto ja kastematojen lisäksi muistan nähneeni questiin, että teepä kuule kastelukannu. Kastelukannu, niin kuparia ja ämpäri. Oh, kuinka monta kertaa pitää painaa? No kuparihan meillä, eikö mulla ole kannossa? Ei, mulla mitään kannossa kuparia. Nekin on hukutettu. Mä teetään siemenet pois, botanian kukat pois. Ei ihan vielä, mutta kohta. Tiedän, että mulla on ämpäri tuolla. Ja tiedän, että mulla on 4 kuparia. 4 kuparia. Oliko siinä reseptissä 4 vai 5? Mikä se oli? Vatering. Elikkä kastelukannu. Kato, 4. Mun kastelukannu. Bloop. Miksi se questi edennyt? Pitääkö se olla täys? Se pitää olla täys. Lähdetäänpäs täyttää meidän kastelukannu. Eläkä lakita. Ai niin. Mitenköhän tää täytetään? No ei ainakaan tolleen. Nyt mä kaivan montun tänne. Mitä? Pitääkö mun mennä tonne veteen tai jotain? Eikö minä osaa? Vai oliko tää erilainen kastelukannu? Basic. Watering can. Basic. You can fill watering can. Sneak right. Niin. Totta kai pitää painaa oikein puolelle. Sitten nyt mä rikoin meidän Infinite Water Source. Voi helekatti. No eikä se nyt ole täys. Submit. No niin, tulihan se sieltä. Mitä? Reinforced Watering Can tuli rewardiksi. Hyvä. Lähdetään kattoon sitten. Riisin kasvatusta. 42 pinnaa, 57, 71. Tadaa! Vähänkö vauhdilla kasvatettiin. Sitten riisi. Siitä saa riisin siemeniä. Eli ei muuta kuin seuraava riisi kasvamaan ja sehän muuten kasvaa. Hyvä, tää toinen kasvoi jo. Hyvä. Siitä saadaan riisi. Eiku siis elää nyt. Noin. Riisin siemeniä. Siihen. Onko tää nyt 3x3 alue, minkä tää kastelee? On. Hyvä. Niin saadaan nopeampaa tosta lisää. Saisimme, jos vesi ei loppuisi. Tietää näin hitaasti täyttyy. Eiku tää on se Rainforest. Nyt en jaksa enempää. Kasvakaapas. Riisit. No, 4 riisin siementä. Hyvä. Niin tässä on meidän paperin saamisen. Ei hitsi, kyllä tuota kastelukannua tarvitsee. Joo niin, ja nyt taas rikoin toi meidän Infinite Water Source. Rikoinko koko matkalta? Kyllä. Oho. Myydään vähän käytetty Minecraft skilli.
pitovaikeuksien vuoksi, eikä se ole kovin isoakaan. Lirutellaanpas lisää vettä niin, että kaikki meidän riisit kasvaa. Ja kun olet täysi koko, niin kyllä. Noin. Ja laitetaanpas nyt nuo riisin siemenet sitten tuohon ja tuohon. Eikö se ollut niitä hetkinen, kirja, paperi. Paperia tehdään 3 riisiä. Käyköhän toi riisi? Ei hitsi, jos ei käy. Jos ei käy, niin venään porot nokka. Eikö se nyt ole ihan sama riisi kuin riisi? Haluan valittaa. Eihän tätä ole ihan epäreilua. Eihän tästä riisistä ollut mitään hyötyä. Voi. Hei, palaan, jahka olen löytänyt riisiä. Tiedättekö sen tunteen, kun tulee semmoinen aha-elämys, että suuri osa näistä kyläläistä on semmoisia aktuaaliaditionssikyläläisiä, ja sitten mietit, että no mitäköhän sillä pellolla sitten kasvaa. Näin, no siinähän on esimerkiksi riisin siemeni, ja nyt me saatiin sitä riisiä, mitä me ollaan metästetty tässä ties kuinka kauan. Täällä on vaikka kuinka monta pelto. Voin vaan kuvitella sen ilon, jota itse kukin tällä hetkellä tuntee, kun tuolla kommenttiosilla kertoo, että hei puusilmä, ei se mitään. Virheestä on tarkoitus oppia. Ja tossa kun on nyt noita flakseja, niin samalla lailla kun sen klikkaa, niin sieltä noita stringiä saadaan. Mutta joo, hei, tän olisi voinut mutta ihan ensimmäisessä kattoon, niin. Näin, muistakaa tarkistaa aina, jos bassini on kylässä, että mitä siellä kasvaa. Tässä vaiheessa tunnen itseni tyhmäksi. Mutta hei, harjoitus oli hyvä. Kastematon kasvimaat oli suurin piirtein sellaisia kuin piti olla. Ja mä saan 4 paperia noista. Enkö saakin? Saan. Nyt mä tarttin siihen kirja. 3. Ei, kun mähän saan 9 paperia. Noi kirja, missä on tarvitaan nahkaa. Ja nyt vihdoinkin ei paperia, kun toi book seuraavaksi. Mahtavaa suoriutumista. Elikkä 3 paperia, 1 nahka tai sitten itse voit toikin tehdä. Silloin me voidaan nahkaa säästää johonkin. Ei me säästetä nahkaa. Lehmät on tehty kirjoja varten. Noin. Siitä me saatiin kirja. Sitä ollaan aika monta minuuttia yritetty tässä jaksossa saada aikaiseksi. Mahtavaa. Loput paperit tonne ja kirjan tossa, jonka jälkeen lainataan 1 saplingia. Ja saplingi plus kirja on 1 kuin Lex Botania. Tätädää. Contains 1 school of knowledge. En tiedä mitä tarkoittaa. Ja näin olemme avanneet kirjan ensimmäistä kertaa. Todisteena sinne pärähtelee achievementtia. Welcome to Botania. Tämän lisäksi avaamme myöskin meidän questbookin Botanian osalta. Noin, Lex Botania on avattu ja me saadaan floral fertilizeria, joka on sellaista. Tää tekee sinne, missä bone meal kasvattaa tuohon nurtsille tavallisia kukkia, niin sitten toi Lex Botania tekee botanian kukkia. Me tarvitaan Petal Apothecary ekana ja siihen me tarvitaan terää, lehti, pari slabia ja noita. Eli lähdetään kattoo nyt sitten tätä puolta. Ja kun mä sanoin, että mulla niitä kukkia on, niin otetaan niistä vihreistä. Ei kun otetaan noista vaaleanpunaisista. Vaaleanpunaisesta niin saadaan 2 terälehtiä. Noin. Ja sitten liipastaa
slabit tosta noin. Kastamon tos voin mennä takaisin sinne, minne kuuluki. Elikkä menikö se nyt jotenkin näin? Ja terälehdet tohon noin. Tadää, Petal Apothecary. Eli botanian semmonen jalusta, mitä me tarvitaan ihan ekana. Sen lisäksi tehdäänpäs tosta nyt yksi kappale ämpäreitä, koska tuolla sattui vesivahinkoja. Kun tarkoitan sanoa vesivahinko, niin mätin sitten ne meidän pellot ihan mihin sattuu. Lainataanpas tosta ihan pikkiriikkisen vettä, jota laitamme ihan pikkiriikkisen tähän näin. Ja sitten, onkos tossa kuitenkin nyt vielä, tossa keskellä on, oho, jäljellä vettä. Ja laitetaanpas tohon noin, hyvä, tuo on korjattu. Ja sitten täällä, jos me laitetaan tohon noin, ja tosta otetaan ja laitetaan tohon noin, on noin, noin, hyvä. Eli noin vesivempulat on korjattu. Sitten seuraavaksi, hetkinen, mulla on nyt se, elikkä taskina on toi, Petal Apothecary, niin sitä käytetään noiden kukkien kanssa. Ja hei, ihan siinä alussahan te muistatte varmaankin, tai että ketkä ei muista, niin ykkösjaksossa, siinä kun sitä tutoriaalia tein, niin siellähän mä tein tän samalla tavalla. Ja tai siis silloin tehtiin kukkia tossa, mutta mä tästä minkä torven saan rewardiksi. No sitten tuli paljon rewardeja. No sitten purification in process, make pure daisy. Ja sitten flower pouch. Mites täältä? Villaa ja yksi terälehti. Voi vitsi, oisko meillä... En ole ikinä tehnyt, missään sarjassa en ole ikinä tehnyt tollasta. Mä mietin, että oliko mulla villaa niin paljon. On mulla kyllä kaikkea crappia niin paljon, että tarttis tehdä toisenlaisia. Toi on marble. Eikö mulla oli vaan 3 villaa. Ja niistä mä liipasin itselleni erään sängyn tohon noin. Eli katsotaan sitten se pure daisy. Se on se, että millä yleensä aloitetaan tää ja me sitten saadaan sitten raaka-aineeksi niin living rockia ja muuta, niin 4 valkoista terälehteä heitetään tonne Petal Apothecaryyn. Ja nyt mun täytyy oikeastaan miettiä, että mihin mä tän liipasen. Toisaalta kun mä tarviin siemeniä, niin olisi hyvä olla pellon lähellä. Joten tehdään semmonen poikkeuksellinen juttu, että laitetaan se tässä vaiheessa tähän. Mahdollisesti kadun. Ja sit se tarvii vettä. Ja juuri hetki sitten laitoin ämpärin pois, koska ämpärihän ei tarvii missään muussa kuin ainoastaan botaniassa koko ajan. Hei, siinä sitten. Noin, heitellään nyt edes jotain pois, niin on yritetty pitää inventoria. Tää on aina se, että mistä Mokra sanoo, että miksi sulla on inventorissa noin paljon juttuja, johon vastaan, että erittäin hyvä kysymys. Valkoisia päivän kakkaroita, niitä ei tarvita, mutta kun tuossa pyörin, niin huomasin, että haa, täällähän on valkoisia kukkasia. Ja nämä on tässä vaiheessa oikein hyviä meille. Eli 4 terälehteä. 1, 2. Eli 2 × 2 oli 4. Mulla on muuten näköjään nälkäkin. Ja pääseekö nyt sitten jotenkin kätevästi tuonne alueelle kikkailemaan, kun tuosta juostaan. Ja mä haluan botanian kengät, joilla pääsen hyppäämään ton. Noin. 1, 2, 3, 4. Ja nyt tulee tommonen ilmoitus, että no heittelepäs niitä siemeniä sinne sekaan. No nehän minä olen laittanut onnellisesti tonne jonnekin huitsenne varaan, mutta tuostahan niitä tuli. Tästä syystä tää on tossa noin. Ja heitetään sinne siemenet, jolleen olemme saaneet tämmösen kuin pure daisy. Questi eteeni. Jee. Ja täältä saadaan rewardiksi living woodia ja living rockia, joista mun pitää valita. Vai saanko mä molemmat? Eikö mä saa molemmat? Tää oli tosi hyvä juttu. Hetki pieni, ynnäilen. Arvatkaa mitä. On kyllä, hyvin arvasit. Kaikesta tunaroinnista johtuen, niin tämä jakso alkaa olla melko lailla valmis. Mä ajattelin, että katsotaan vielä tää pure daisy tähän jaksoon, että mitä tää tekee, niin hetkinen. Joku kiva paikka, olisi ollut kiva paikka. Yökin on tulossa. Kun tulossa.
No tässähän on pureideisille oikein oivallinen paikka, sitten kun me löydetään vielä jostakin dirttiä tuohon puuttuvaan kohtaan. Noin. Pureideisi puhdistaa kiveä taikka puun runkoa. Noin. Laitetaan nämä hetkeksi tähän. Ja katsotaan, oli ihan mulla tuolla cobblestoneekin, niin kuulepas ystävällemme uuni. Teepäs meille ihan tavallista kiveä. Näin. Ja niin kuin partikkeliefektit kertoo, niin jotakin mielenkiintoista on tapahtumassa tässä näin. Osalle tämä on teistä uutta ja osalle vanhaa tuttua. Sillä aikaa kun äimistellä, että mitä täällä tapahtuu, niin minä hän perunaa. Ja auringon laskukin on tuolla oikein hieno. No niin. Nyt voisi alkaa asioita ruveta tapahtumaan pikkuhiljaa. Oho. Joko. Hop. Kukka. Do it. Noin. Niin kuin näkyy, niin saamme living woodia. Eli tuo meidän... Onks tää rikki? Tää on rikki. No ilman, kun tällä vähän on heikompaa ollut hakaat. Elikkä samaa living moodia, mitä toi on. Ja sitten, niin kerta nyt ollaan tänne menossa, niin otetaanpas täältä nämä kiveet kanto. Nyt on zombie lähellä. Mihin on syntynyt? Ai se on tuossa aidan luona. No niin, uusi yritys ehjällä hakulla. Noin, saatiin kaikki kerättyä. Ja sitten samalla tavalla laitetaan stonee. Cobblestone ei käy, vaan pitää olla ihan tavis kiveä. Näin. Niin liipastaa siihen tulemaan. Ja hei, zombie! Oletko nähnyt tämmöistä kopautinta koskaan aikaisemmin? Ootko nähnyt? Kato tosi tarkkaan läheltä. Silmien väliin. Ei kun, katso tänne päin. Piu! Hähä, jätkä kuoli. Noin, melkein sanoisin tässä vaiheessa, että tämä jakso on putkessa. Katsotaan vielä, että jääkö jotain questia. Kaikki on tehty. Ja botaniasta jatketaan seuraavassa jaksossa, koska mä haluan botanian haarniskan. Sen manastiilin. Osa teistä tietää, että mikä on tulossa ja osa ei, niin se tehdään ainakin, koska mä haluun, että mulla on jonkunnäköinen harnis, kun menen tonne monttuun kuokkimaan. Siellä kuitenkin välillä on niitä ylläripylläreitä sattuu. Näin. Hei! Jos tykkäsitte jatkosta, tykätkää peukkua. Ja jos havaitsitte, että hito uuno, että osaa edes oikeita riisiä kerätä, kertokaa se kommenteissa ja ylipäätään jättäkää tosi paljon kommentteja siitä, että mitä tässä vaiheessa pidätte tästä sarjasta. Mä oon hyviä kommentteja saanut esimerkiksi siitä, että puuppelo valmistel enemmän, ei haluta nähdä kuin kuokit tuolla, vaan ihan oikeita juttua. No yritin. Tässä jaksossa nähtiin, että kuinka hyvin onnistuu meikäläiset yritykset. Ei onnistu. Ja mitäköhän muut? En minä tiedä. Jättäkää kommenttia. Tökätkää peukkaa jompaan kumpaan suuntaan ja pelaatkaa Minecraftia. Hieno peli. Mutta tässä vaiheessa taas kiitoksia kaikille ja se on seuraavan kertaa. Moi! Anssi tässä vielä. Jos pidit edellistä videosta, niin muista tökätä peukkua ja jättää kommentti. Ja jos mielesi tekee katsoa vielä lisää videoita, niin tässä sinulle pari suositusta.